var bra matchat där. Det här var ingen mismatch överhuvudtaget. Det här var riktigt bra. Vielä ei ole tuomioita julistettu, joten kuunnellaan, mitä Amin sanoo. Kumpi voitti? No kyllä mä luulen, että Juho voitti tämän ottelun. Että, tosi huono startti Juholle, että toi nenä aukesi ottelun alkupuolesta, että se haittaisi varmaan tosi paljon tuota ottelua. Näytti, että sen kanssa oli vähän ongelmia tuossa kulmassa. Että, tosi hyvin Juho kasasi itse, se on todellinen taistelija. Että. Ja todellinen taistelu, tämä oli sitä taistelua parhaimmillaan. Kyllä, mahtava ottelu. Että, hyvä illan päätös, että yleisö sai koko rahalla. Kyllä, yleisö varmasti piti tästä. Kohta tuomio julistetaan ja kuunnellaan, eiköhän se niinkään kuin Amin sanoi, eli Juho tämä kappalu vei. Och domaren är ju helt igen. Han är nog glad för att han är klar för ikväll. Ja. Han låg in i duschen här. Oj, här blir det riktigt show. Snörsparkar och... Det ser lite kickboxing sagt. Ja, faktiskt. Eller karate eller någonting. Vilken skön kille. Det är dags för domslut. Hyvät näistä herrat, tämä on todella rajun ottelun jälkeen. Ottelun voittaja selviää jälkeen pisteillä. After six rounds of action, we go to the scorecards. Hyvät näistä herrat, meillä on hajaääni tuomio. We have a split decision. Tuomarinen pisteet ovat seuraavanlaiset. The scores are as follows. Arvo Kivelä, 60-55. Haapoja. Esa Lehtosaari. 58-57. 58-57 Evora. Erkki Meronen. 58-57. 58-57. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, tämän ottelun voittaja. Herman Häyr. Hei, vad är det här? Vilket skämt. Ja, det är pinsamt att se sånt här tycker jag. Det, ja, jag vet inte vad man ska säga. Jag tror berättade han för honom. Ja, precis. Han vann det här. Ja. Och det är domarna som har gjort ett dåligt jobb. Ja. Vi ska ta en kort paus här och vi är strax tillbaka.